mieli. Koisti. Tähän kiosti. Perusta oma firma ja aja ne markkinat. Vartiointi Koskinen. Miltä kuulostaa? Sinähän olet Koistinen. Saamme rokata. Ei vaan huvittaa. Sen kyllä huomaa, että sulla on rokki veressä. En halua sekaantua mihinkään. Enkä tietää mistään. Mitä sinä tiedätkin? En tiedä mistään ryöstöstä. Teidät siitä kuitenkin tuomitaan. Ja yksin teidät.